Lihan kunnossapitoa helpottamaan on suunniteltu tehokkaita apuvälineitä. Trimmerit, leikkurit ja sahat ovat pihan pikkuapulaisia, joiden avulla pihapiiri pysyy upeana koko kesä. Trimmerit ovat kevyitä nurmialueiden siistimiseen tarkoitettuja koneita, joista löytyy eri vaihtoehdot joka pihaan. Monitoimimies Janne Toivonen esittelee meille näppärätapurinsa. Ja tässä on ensimmäisenä Lohuissin 26 kuutioinen ja siinä on tällainen siimapää, ihan perussiimapää 2,4 millin siimalla. Tässä on 43 kuutioinen kolmioterällä, myös tähän voi laittaa ihan perussiimapää. Ja tässä on tällainen vähän käytetympi Lohuissin trimmeri, missä on tällainen putkiniittopää. Tämä on hydrauliikkaletkua ja tämä menee sellaiseen vähän rajumpaankin kasvustoon. Ja kun se kuluu, niin se leikkaa vähän vielä paremmin, kun nämä teräkset tulee näkyviin. Tämä on tällä hetkellä paras, mitä ei ole kielletty, koska ne ketjuniittopäät kielletty. Se on se käyttötarpeen mukaan valittava ne terät. Kun ruohonleikkurilla ei pääse joka paikkaan meneen, sitä jää aina vähän puskien juureen, jää heinää tai jos on kiviä. Niin se riippuu siitä, miten iso piha on. Et pienemmissä hommissa pärjää tällaisella siimapäällä. Sitten jos on vähän enemmän sitä niitettävää, niin silloin pitää olla isompi kone. Kolmioterä on silloin ihan hyvä. Tai sitten tuo putkiniittopää. Sitten on erilaisia siimapäitä. On. Niitä on monenlaisia, missä on 4 milli hammastettua siimaa. Aina käyttötarpeen mukaan niitä löytyy. Ja sitten koneita on monen hintaisia. Tässä on Ekkon kone, missä on ihan normaali siimapää. Tämä tulee Japanista. Tämän hinta on 240 euroa. Sitten näiden lohuissien hinnat, niin nämä alkaa siinä 90 eurosta 200 euroon. Eli tämä on sellainen 150 kone, tämä. Ja tämä 43 kuutioinen, niin tämän hinta on 199. Kolmioterä trimmeri pystyy pikkusormen vahvuisiin risuihin, mutta sitä suurempia kasvustoja leikatessa suositellaan raivaussahaa. Mutta mikä onkaan laitteista se ammattilaisen suosikki? No mä oikeastaan suosittelen tätä. Tää on kaikista yksinkertaisin käyttää tää laite. Että valjaat on hyvät, mutta niissä on aina oma säätämisensä, että miten ne käy sopivasti. Sit jos se menee tonne ammattikäyttöpuolelle, niin sit mä suosittelen noita Ekon raivaussahoja. Ja Ekon testaamaan. Forest Power huolehtii tarvittaessa pihanhoidon pienkoneiden huolloista. Jos pihatyöt käyvät liian raskaiksi itselle hoitaa, kannattaa apua pyytää ammattilaisilta myös nurmen leikkuuseen sekä puiden ja pensaiden hoitoon. Kotitalousvähennys kannattaa muistaa. Pienkone bensiini on sellainen, mitä kannattaa käyttää, jos on vähänkin epävarmaa, että miten paljon sitä kaksitahtiöljyä sinne bensan sekaan laittaa. Joo, tämän pienkonebensiinin etuja on se, että se säilyy pidempään. Nämä normaalit huoltoasemapensat, niin niiden laatu on nykyään niin heikko, että ne ei säily kuin 2 tai 3 kuukautta. Ja sitten ne aiheuttaa käyntihäiriöitä monenlaisiin moottoreihin. Ja taas teettää töitä sitten pienkone korjaajilla, kun vaihdetaan kaasarin kalvoja ja putsataan hapettuneita kaasareita. Yksi pihapiirin haasteista voi olla pihan puusto.
Joskus puut eivät sovi pihapiirin uudistuvaan ilmeeseen ja toisinaan suuret puut voivat muodostua pihapiirissä jopa vaarallisiksi. Silloin tällöin on hyvä tehdä kartoitus pihan puustolle ja poistaa tarvittaessa tarpeettomat tai vaaralliset puut ammattilaisten toimesta. Terve, me ollaan täällä Asikkalan kalkkisissa, tällaisessa aika hienossa paikassa. Ja täällä on tällaisia puita, mitkä on kasvanut aika isoksi. Ja siinä vaiheessa, kun puut on mätiä tai niistä lähtee lehtiä talon katolle ja rännit menee tukkoon ynnä muuta, niin ne on syytä kaataa pois. Sitten on myös ihmisiä, jotka haluaa, että heidän pihaan paistaa enemmän aurinkoa tai että tuuli puhaltaa hyttyset pois. Ja silloin, kun puut on liian isoja ja itseltä puuttuu tarvittavat työvälineet, niin silloin kannattaa kutsua ammattilainen kaataa ne puut pois. Vähäkartanon pihapiirissä puusto on hyvin vanhaa ja osa puista epäillään lahonneen. Ammattilainen pystyy kartoittamaan puun kunnon esimerkiksi kuivista oksista, lehtien määrästä sekä rungon vioista. Tarvittaessa voidaan suorittaa myös koeporaus, jolla voidaan todeta puun kunto. Yli-ikäinen puusto on hyvä siivota pois pihapiiristä ennen kuin myrsky ehtii ensin. No ensin pitää vähän suunnitella, että miten se homma tehdään. Tässä käytetään raktorivinssiä apuna ja katsottu vähän, että mihin ne puut mahtuu kaatuu ja sitten näistä tehdään myös klapeja. Puun iän voi laskea puun rungon vuosirenkaista. Tälle puulle vuosia kertyy jo lähemmäs 100. 1900-luvun alkupuolella työkalut näyttivät hiukan erilaiselta kuin tänä päivänä. Viikate ja pokasaha ovat muisto vain ja tilalla rehkivät kevyet ja tehokkaat työkalut. Terve taas. Jatkamme täällä kalkkisissa pihapuun kaatohommissa ja esittelen tässä vähän työmaalla käytettäviä sahoja, mitä myös asiakkaille myydään. Ja ykkössahana meillä on tämä 610 ekko. Se on 60 kuutioinen ja siinä on 3 kilowattia tehoa ja vääntöä on riittävästi. Siinä on 18-tuumainen laippo vakiona, mutta tässä nyt on 16-tuumainen laippo tässä. Ja tässä riittää voima kaikkiin työvaiheisiin. Ja kaasutinta pystyy metsuri itse säätämään, että ei ole vielä mitään tietokonevirityksiä, mitkä hajoisi talvella pakkasella. Tässä on 510-ekko, se on vähän vanhempaa kalustoa, vanhempaa mallia. Siinä on 2,6 kilowattia, 50 kuutioinen saha, se on palvellut ihan hyvin. Sitten on Sindaiva 452, siinä on sellainen vajaa 2,5 kilowattia, mutta käytössä se vastaa kyllä ihan, jos vertaa johonkin muuhun merkkiin, niin 2,6 kilowattista se vastaa ihan hyvin käytössä, jos sitä verrataan johonkin muuhun koneeseen. Ja tämän sahan saa myös lämpökahvoilla. Eli tämä soveltuu ammattimetsurin yleissahaksi, mille tai mihin tahansa hommaa. Sitten ekko on hyvä näissä kevytsahoissa. Tässä on 270 vessi. Tämä on maailman kevyin takakahvasaha. Tämä. Ja tämä sopii sellaisiin kevyisiin hommia jopa naisten käyttöön. Tämä on helppo käynnistää ja karsimishommia ja kiipeilyhommia rakennustöihin, niin sellaisissa tämä on oikein hyvä. Ja tässä on 12 tuuman laippa ja ketju on 3/8 jaolla 1,3 mm ketju. Se on ihan yleinen näissä pienemmissä sahoissa. Tuossa Sindaivassa, niin tässä on normaali 13 tuuman laippa, 3/2/5 ketjujaolla. Sitten tähän ekkoon, niin tähän on isketty lohuissin laippa, se on 14, 1,5 uraleveys. Ja tätä ekkoa, isoa ekkoa, tätä saa sekä 3/8 ketjujaolla että 3/2/5 ketjujaolla. Että siihen saa myös normaalin laipan sopimaan. Tuo 270 vessi. Ja näissä vesseissä ne ilmansuodattimet aukeaa kaikissa samalla tavalla.
Eli tää huollon kannalta tää on aika kätevää, kun se lähtee tälleen kiertämällä irti. Ja nää voi puhdistaa paineilmalla. Jos ei ole paineilmaa, niin vanha hammasharja ja ihan hanan alla vedellä. Tai sitten jollain liuotinaineella. Mutta nykyajan pensat, niin niiden pesuominaisuudet, niin ne on huonontunut. Sen voi pestä ihan hammasharjalla ja vedelläkin. Siinä taivassa aukenee tää koppa kanssa aika kätevästi. Täältä löytyy tulppoja ilmansuodatin ja ruvimeisselillä. Sen saa väännettyä auki ja sitten sen voi puhaltaa paineilmalla. Täällä on Valpron kaasari. Sitten näissä sahoissa on myös sellaiset tulpat, mitkä voi ottaa talvella irti, että sinne puhaltaa kuumaa ilmaa tuolta sylinterin puolelta, että se kaasari pysyy sulana. Tässäkin se lähtee varsin kätevästi tää koppa irti. Tää 610, niin tää on se millä mä itse sahaan näistä kaikista mieluita. Se on sit kevyemmissä töissä, niin menee tuo Sindaivan puoli, menee toi 452, on kevyemmissä töissä ihan asiaa. Puunkaadoista tulee hyvää polttopuuta vaikkapa mökin saunan uuniin. Hyvä apuväline sopivien halkojen tekemiseen on puunhalkaisukone. Sillä säästyy voimia puutöiden lisäksi vielä muuhunkin mukavaan. Tässä on tää Proforestin puuhalkaisukone. Se on 5 tonnia tehoiltaan, halkaisupituus on 52 senttiä, moottorin teho on 2000 wattia, noin. Ja tässä on sellaisia hyviä ominaisuuksia, että kun tämän laittaa käyntiin, niin tämä moottori, se pyörii koko ajan. Sitä ei tarvi aina tuolta sähkönapista räplätä. Niin se säästää sitä moottoria, kun sitä ei käynnistetä koko ajan. Tämä on yksi markkinoiden parhaista koneista näissä halvemman päällä laitteissa. Ja näiden hintaluokat menee siinä 200 eurosta 800 euroa ja löytyy 37 sentin halkaisupituudella. Ja sitten löytyy sellainen pystymallin kone, millä voi tehdä myös metrisiä. Sitten löytyy 8 tonnin kone, missä pystyy säätämään sitä halkaisupituutta. Ja mä nyt laitan tän tosta pyörimään. Nämä on sellaisia joka miehen tai joka naisen puuhalkaisukoneita omaa kotitaloihin ja kesämökeillä sopivia. Ja tällaista voi käyttää vaikka liiterissä sisään, ja tästä ei tule mitään pakokaasun kärryä. Niin näihin saa myös ristikkoterä lisävarusteena, että se halkaisee 4 osaa. Ja nämä toimii hydrauliikalla, sähkömoottori pyörittää hydrauliikkapumppua. Ja täällä rungon sisässä on öljysäiliö. Ja se tarkistuskorkki on täällä. Eli kannattaa silloin tällöin katsoa, että siellä on öljyä sisällä, siellä on mittatikku. Ja sinne voi laittaa ihan normaalia hydrauliikkaöljyä, vaikka 4/6. Forest Powerilta löytyy monipuolisesti välineet pihan ja puutarhan hoitoon. Trimmereiden, raivaussahojen ja moottorisahojen lisäksi valikoimasta löytyy tuotteisiin sopivat öljyt, varaosia, metsurin varusteita sekä paljon muuta tarpeellista. Myös huolto onnistuu ammattitaidolla. Forest Powerin palveluihin kuuluu pihapuun kaatojen lisäksi polttopuun myynti, sitten erilaiset pihatyöt, pihan tasaus, soranajo, maanajo ja kun tontti käsitellään, niin puut kaadetaan ja sitten maat ajetaan ja kannat ajetaan pois. Ja tällaiset palvelut kuuluu myös tähän joukkoon ja sitten syksyaikana tehdään taimikohoitoa.
siihen asti, kunnes sataa lunta.